kohtaamisia, vanhoja luokkakavereita ja sukulaisia ja ystäviä. Ja on oikein hyvä, että tässä on ehditty kahvikuulosen ääressä vaihtaa kuulumisia ja ajatuksia. Mutta ennen kuin ihmiset tästä ennättää livahtaa, jos on vielä kahvia, niin juo kahvi ihan kaikessa rauhassa. Mutta ruvetaan pikkuhiljaa aloittelemaan tätä meidän yhteistä juhlaa. Ja ensimmäisenä kirkkokuoro laulaa meille kappaleen Pyhä aamu Herran temppelissä.
Hyvät juhlavieraat, tämän laatimamme historiikin lähdeaineistona on käytetty Hentilän ja Kerannon kirjaa Saaren seurakunnan perustamisvaiheet ja toiminta 25 vuoden aikana. Lisäksi Jaana Juvosen kirjaa Saaren historia sekä seurakunnan arkistoa. Lähdemme nyt aikamatkalle 1900-luvun alkuun. Miksi Saaren seurakunta perustettiin? Vanha Parikkala oli laaja pitäjä, jossa oli 28 kylää vesistöjen halkomalla alueella. Honkakylän ja Tarnalan perukoilta oli huonolla kelillä ja talviaikaan lähdettävä jo aamuyöstä liikkeelle, mikäli aikoi ehtiä aamuksi kirkkoon. Parikkalan seurakunta ei ollut valmis perustamaan uusia pappien virkoja, eikä kustannuspelkojen vuoksi järjestänyt laajempaa toimintaa seurakunnan koko alueella. Osaltaan myös väestön kasvu saattoi olla siirryttämässä itsenäisyyspyrkimyksiä. Parikkalan asukasluku lisääntyi lähes 4 000 hengellä vuodesta 1900–1920. Väestön voimakas lisääntyminen kuvaa myös alueen vaurastumista. Elämän edellytyksiä siis oli, ja varaa myös suuria kustannuksia vaativiin hankkeisiin, kuten kirkon rakentamiseen. Saaren omaa seurakuntaa haluttiin luonnollisesti myös hengellisistä ja sielunhoidollisista syistä. Tärkeimmäksi itsenäistymistä edeltäväksi yhdistykseksi muodostui Saaren rukoushuoneyhdistys ry, joka oli ilmentymä seudun uskonnollisesta ja kirkollisesta harrastuneisuudesta. Parikkalan seurakunnan kirkkoherran sijainen Leo Kumerus kehotti Saaren asukkaita ryhtymään toimenpiteisiin oman rukoushuoneen saamiseksi. Rukoushuonetta useamman vuoden suunniteltaessa ajatus kääntyi tavoitteeksi perustaa omaa seurakunta. Ensimmäinen kokous Saaren seurakunnan perustamiseksi pidettiin maaliskuussa 1919 Honkakylässä Veljekset Neuvosen talossa. Kyläkuntakokous oli Kirjavallassa kesäkuussa samana vuonna, jossa päätettiin jo myös kirkon paikka Saarenkylän Kauramäki, joka edusti silloista seurakunnan keskusta. Valtioneuvoston päätöksellä sitten perustettiin Saaren seurakunta 9. päivä tammikuuta 1920. Mutta varsinainen toiminta alkoi vasta 8 vuotta myöhemmin, 1928. Ja samana vuonna valmistui nykyiselle Kirkonmäelle tuo rukoushuoneyhdistyksen talo, jonka seurakunta osti väliaikaiseksi kirkoksi 30 000 markalla, joka nykyrahassa on 8 500 €. Myöhemmin yhdistys lopetti toimintansa ja lahjoitti varat seurakunnan käyttöön. Seurakunnan ensimmäiset jumalanpalvelukset ennen tätä väliaikaista kirkkoa pidettiin Saarenkylän Pätsivaaran koululla ja Kirjavalassa Maalaisliiton talossa. Kaikki aloitettiin tyhjästä. Kolehditkin kerättiin hatulla. Kirkon suunnittelu. Ensimmäinen kirkonkokous pidettiin tuomiokapitulin määräyksestä Kesälahden kirkkoherran Matti Merivirran johdolla 7. huhtikuuta 1920 Saarenkylän Ala-Oulukassa. Tässä kokouksessa valittiin 5-henkinen toimikunta ja 3 varajäsentä.
Toimikunnan tehtävät olivat hankkia kirkon piirustukset, laatia kirkon kustannusarvio ja kirkkoherran virkatalon hankkiminen. Seuraavaan 5 vuotta myöhemmin pidettyyn kokoukseen ei vielä oltu saatu kirkon piirustuksia eikä kustannusarviota. Kaikille avointen kirkon kokousten varassa asioiden järjestely sujui hitaasti ja riitaisesti. Vuonna 1926 valittiin kirkkovaltuusto ja neuvosto. Ja ensimmäinen valtuuston kokous oli 4. päivä heinäkuuta 1927. Asiat nytkähtivät eteenpäin, kun tuomiokapituli oli tehnyt esityksen pastori Simon Kerlanderin nimittämisestä Saaren seurakunnan kirkkoherraksi. Hän aloitti työnsä vappuna 1928. Kirkon suunnittelu sai vauhtia vuonna 1931, kun lisätty kirkkovaltuusto kuuli kirkkoherran selonteon uudesta kirkosta. Valtuusto valitsi uuden toimikunnan, johon kuuluvat opettaja Kauko Hentilä, opettaja P.J. Neuvonen, maanviljelijä Olli Haakana ja kirkkoherra Kerlander. He saivat tehtäväkseen hankkia kustannusarviot eri rakennusaineista ja arkkitehdeistä luonnokset. Alkoi monivaiheinen ja perusteellinen kirkon suunnittelu. Rakennetaanko puusta vai tiilestä? Mikä on rakennustyyli? Kun suurista linjoista saatiin päätös, niin alettiin kiireellä hankkia kirkon piirustuksia. Valtuutettiin Kauko Hentilä, Antero Paakkinen ja Simo Kerlander matkustamaan Helsinkiin arkkitehtien luo. Heitä evästettiin runsailla yksityiskohtaisilla ohjeilla ja ehtona oli, että kirkko saisi maksaa enintään 800 000 markkaa, nykyrahassa 330 000 euroa. Suuren edesvastuun tunnossa miehet matkustivat Helsinkiin tehtävää hoitamaan. Ensimmäiseksi he asunnossaan hiljentyivät pyytämään Jumalalta ymmärrystä ja hyvää johdatusta näin suuressa asiassa. Ja hyvin neuvottelut sitten sujuvatkin arkkitehtien kanssa. Seurakunnassa käydyn pitkän prosessin ja kaikkien valitusten jälkeen lopulta valituksi tuli arkkitehti Ilmari Launiksen piirustukset tasan 800 000 markan kustannusarvio 24.4.32. Rakentamisen esivalmistelut johtivat reilun vuoden kuluttua urakkasopimusneuvotteluun 10.8.33. Neuvottelu kesti aamun 10 seuraavan päivän kello 12 saakka, jolloin urakkasopimus allekirjoitettiin viipurilaisen Rakennus Oy Pyramidin kanssa. Jokainen urakkasopimuksen rivi käytiin huolella läpi, koska Saaren seurakunta halusi saada täydellistä ja hyvää mahdollisimman edullisesti. Rakentaminen. Kirkon rakentaminen Kauramäelle aloitettiin pari viikkoa urakkasopimuksen allekirjoituksen jälkeen. Ensin kaadettiin saarelaisvoimin sankka tukkimetsä. Paikkakunnan omaa työvoimaa oli käytettävä mahdollisimman paljon. Tämä oli kirjattu sopimukseen. Kirkon tiilet valmisti paikkakuntalainen Aaltosen tiilitehdas Maironiemestä. Sora ja vesi saatiin kirkon läheisyydestä. Eri alojen ammattilaiset tulivat tekemään vuorollaan oman työtehtävänsä ja nopeasti nousevat hiekkavaunut radan myöten Jyrkänmäen alta pitkältä Loson metsästä. Jo kuukauden kuluttua töiden aloittamisesta toimitettiin juhlallinen peruskiven laskeminen. Timo näyttämään, mihin peruskivi laskettiin. Eli peruskivi sijoitettiin suuren oven sisäpuolelle, oikealle viistoseinään,
metrin korkeudelle lattiasta. Ja siihen muurattiin umpinaiseksi juotettu kuparinen arkku. Tähän arkkuun suljettiin 1 kappale kaikkia silloisia metalli- ja kultarahoja. Nämä kultarahat täytyy vielä hankkia sitten Suomen Pankista erikseen. Parikkalan Sanomia sekä Kotimaan lehti, jotka kaikki nämä sisälsivät Saaren seurakunnan tärkeimpiä uutisia. Lisäksi arkkuun laitettiin valokuvia ja pergamenttilevy, jossa on selostettu kirkon rakentamiseen liittyvät vaiheet. Silloisten yhteiskunnan ja kirkon päämiesten nimet ja lisäksi teksti. Tämän kirkon ja seurakunnan perustaksi on asetettu Pyhä Raamattu kokonaisuudessaan. Ja lisäksi oli toiveena, että kantautukoon tietoisuus peruskiven paikasta ja sen sisällöstä tuleville polville kertomaan tervehdyksen tämän meidän aikamme kristillisestä elämän katsomuksesta ja meistä, joita ei silloin enää ainoatakaan ole katoavan ajan taistelussa. Vaikka urakkasopimus olikin edellä kuvatun mukaisesti perusteellisesti tehty, niin rakentamisen aikana ilmeni suuri määrä asioita, jotka piti eri sopimuksella selvittää. Kuten vielä lisättiin sähköjohdotkin, vaikka sähkövirran saamisesta Saarenkylälle ei ollut vielä tietoakaan. Rakennusvaiheessa marraskuun loppuviikolla ilmestyi rakennuksen korkeimman telineen pään iso katajaosa. Sitä ihmetellessä ja kysyessä työmiehet vain murahtivat, eivätkä kertoneet tarkoitusta. Rakennusmestarit tiesivät sen tarkoittavan harjakaisia, ja ne vietettiin marraskuun lopulla. Ennen joulua tilattiin Saksasta kirkkoon suurempi kello. Se nostettiin konevoimalla suoraan ylös vielä avoinna olevaan torniin. Jo väliaikaiseen kirkkoon kelloa hankittaessa oli kellot valittu intervalliin yhteen sopiviksi. Pienemmässä H ja suuremmassa FIS. Pieni paluteräksinen kello painaa 340 kiloa ja suurempi 1000 kiloa. Kirkon sisustus. Seinässä olevat koristemaalaukset ovat taidemaalari Emil Ruokolaisen maalaamat. Kaikkein suurin maalaus, 44 neliömetriä, on alttaritaulu Jeesuksen taivaaseen astuminen, jonka on tehnyt viipurilainen taiteilija Laila Järvinen. Teoksen kustansivat Kesusmaalta lähteneet viipurilaiset liikemiesveljekset Heikki ja Aleksanteri Kosonen. Palaisimet kattokruunuineen ostettiin Taidetakoomo Hakkaraiselta. Kaikki saatiin hankituksi lähestulkoon lahjoitusvaroin joko yksityisiltä tai yhteisöiltä. Mainittakoon, että Parikkalan seurakunta lahjoitti alttarille 2 viisihaaraista kynttiläjalkaa ja suuren raamatun. Ennen kirkkojen rakentaminen kesti vuosia. Saaren kirkon rakentaminen kesti 6 kuukautta ja 6 päivää. Siis urakkasopimuksen allekirjoittamisesta työn vastaanottamiseen. 700 istumapaikkainen kirkko vihittiin käyttöön 1.7.1934. Vihkimisen toimitti Viipurin piispa Erkki Kaila. Urut kirkkoon saatiin vasta 5 vuotta myöhemmin. Ne hankittiin Saksasta veljeksen Riegerin tehtaalta. Urut käsittävät 17 kiinteää
ja 3 siirrettävää äänikertaa sekä 3 sormiota ja jalkia. Kun urkujen vihkiminen oli heinäkuun 13. päivä 1939, tuli saksalaisille rakentajille kiire palata kotimaan armeijaan, koska sota oli alkamassa. Sota-aikana saamelaiset sankarivainajat siunattiin täällä kirkossa. Kirkon myöhemmät kunnostukset rakentamisen jälkeen. Kirkkoon saatiin sähkövalot joulukuusi 1948. Kirkko maalattiin sisäpuolelta 1952. Alttari ja saarnatuolin tekstiilit uusittiin 60-luvun alussa. Ensimmäinen suuri remontti kirkkoon tehtiin 1971 syyskuusta lokakuun 1972. Eli se kesti 2 kertaa pitempään kuin kirkon rakentaminen. Tällöin vaihdettiin kirkon puukeskuslämmitys öljylämmitykseen, lämpöeristys uusittiin lattiaan ja välikattoon. Vesikatto ja sisäpinnat maalattiin, lisäksi urut kunnostettiin. Kirkon puinen kuparipellillä päällystetty ja lehtipullalla pullattu risti putosi Mantan myrskyssä 4. päivä elokuuta 1985. Se korvattiin saarella valmistetulla alumiiniristillä. Vesikatto maalattiin uudelleen 1990. Vuonna 2008 lämmitysjärjestelmä muutettiin jälleen. Nyt öljystä sähköä. Samalla alttarialue uusittiin nykyiseen muotoonsa. Parannettiin esteettömyyttä, uusittiin sakastin sisustusta ja rakennettiin entisen keskuslämmityksen kattilahuoneeseen krypta. Vuosina 2013 syyskuusta toukokuun 2014 suoritettiin kirkon sisäpintojen perusteellinen uudistus. Alttaritaulu uudistettiin ja konservoitiin sekä sisäkatto ja seinät pestiin ja korjaus maalattiin. Viime vuonna 2023 suoritettiin kryptan korjaus, ionisointi, maalaus ja lämmityksen lisääminen sekä ulkopuoliset vesieristykset. Kirkkoa käytetään nykyisin lähestulkoon ympäri vuoden ja se täyttyy ääriään myöten elokuussa ortokotijuhlilla. Kiitoksia Paulalle ja Timolle tästä mielenkiintoisesta katsauksesta kirkon historian vaiheisiin. Ja nyt me saamme kuulla musiikkia, eli pyytäisin Tatjanan ja Elinan tänne, niin saatte esittää teidän kappaleenne. Ja Elina halusi tästä jotakin sanoa tästä kappaleesta. Kappaleen nimi on Niin kuin on hanki valkoinen. Tässä verrataan tätä Niin kuin on hanki valkoinen, miten ihmisen sielu puhdistuu Jeesuksen risti edessä, niin sopii tähän kesäiseen kirjapilaan näin. Tämä on Lasse Heikkilän säveltämästä suomalaisesta messusta. Ja ensimmäisen säkeisön sana tässä luen teille, niin sitten voitte niitä miettiä mielestänne samalla kun soittaa. Niin kuin on hanki valkoinen, kirkkaimman auringon alla, puhdistuu tunto ihmisen armolle antautumalla. Jokainen muisto kunniaton, pois kirjoista taivahan pyyhitty on, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden.
kuulemme saarelaisten muistoja omasta kotikirkosta. Ja ihan ensimmäisenä me pyydän Paavo Naukkarisen tänne kertomaan vähän hänen muistoja ja kokemuksia Saaren kirkosta. Se on vähän jännää, niin taputetaan jo, että tsemppataan Paavoa. Ja ihan ensin minä kysyn sinulta, että minkälaisia ensimmäisiä muistoja sinulla on tästä rakkaasta kotikirkosta? Ensimmäiset muistot oli niin pieni, niitä ei ole oikeastaan olemassakaan. Ne on yhteen yrittänyt teoksensa Putinin hyvät työt Euroopan hyväksi. Se on ainut tällainen muisto, mikä nyt niin jäi ihan siitä hamasta nuoruudesta, niin oikeastaan se ensimmäinen muisto, kun kansakoulun aikana me käytiin kevään jumalapalveluksessa koulun päättäjäisen kunniaksi. Se oli niin ensimmäinen muisto, että kuorma-autolla kuljettiin, siinä oli henkilökuljetuskoppi siinä auton lavalla ja siitä jäi niin ensimmäinen muisto, että tämä on kirkko ja oli erikoinen huone, mutta ei sitä siinä 90-vuotiaiden vielä oikein ymmärrä sen lopullista tarkoitusta, vaikka opetusta oli vähän saatu kansakoulussa ja kotona, mutta kuitenkin, että siitä niin alkoi avautua tämä kirkon merkitys. Tosiaan tämä kirkko on ollut, Paavo, eri tavoilla sinun elämässä mukana eri vaiheissa, niin kerrotko vähän siitä, että millä tavalla tämä kirkko on näiden sinun elämän vuosikymmenten aikana ollut sinun elämässä mukana? No se on ollut kyllä hyvin monessa mukana, että tähän voi muutamia tällaisia miehen painuvia tapahtumia. Ensinnäkin se joulukirkko kyyti hevospelissä, niin joskus 50-luvun alkuvuosi, niin se oli jo kokemus. Hevosella tultiin Raakerojen jäätä myötä ajeltiin ja päästiin kirkkoon ja sitten ei siinä muu kiusannut kuin se aikainen herätys, kun silloin se 6 vai 7 aikaa alkoi jumalanpalvelus. Mutta kuitenkin ne oli sellaisia mielipainoja reissuja. Ja sitten mikä nyt olisi vielä tämä, tietysti rippikoulu täällä käytiin ja se olisi kyllä romaaniarvoinen, se on niin hyvä rippikoulu ja menee hyvää rippisa, mutta se on sitten toinen tarina kerrottavat jossain muussa. Sitten ensimmäisenä ainoa jäi mieleen siitä se elämän ensimmäinen ehtoollinen ja se oli sellainen erikoinen tapahtuma, mistä niin alkoi ymmärtää ehtoollisen merkityksen ja minkä takia sitä vietetään. No sitten siinä elämä jatkuu ja sitten nämä avioliitot. Nämä on tämmöinen merkittävä tapaus allekirjoittaneen elämässä. Isä ja äiti on vihitty tässä kirkossa, allekirjoittanut on myöskin vihitty tässä kirkossa ja tytär on vihitty tässä samassa kirkossa. Tätä kautta niin tämä on tullut erittäin tutuksi niin rakkaaksi kotikirkossa meille. Tietysti se kerrottiin jo paljon, tuo alttaritaulua on aina kiehtunut minua. Ulkomailla on käyty kymmeniä kirkkoja ja aina niin siellä näkee alttaritauluja, mutta kyllä ne tuntuu, että ne on sellainen pieni valokuvakehys viirunin päällä tähän verrattuna. Tätä aina vaikuttaa, vaikka on niitä parempiakin maailmassa. Tämä on meille rakas tämmöinen erikoinen ja meistä hyvä. Ja muutenkin koko kirkkorakennusta on erittäin onnistunut. Tämä on kauneimpia kirkkoja täällä Euroopassa. Pikkusen kun kehuttaa. Sitten se Manta Myrsky ja Timo kertoikin, että se oli myös järki, kun tultiin joltakin reissulle. Ja käytiin katsomassa, kun kirkon risti rötkytti tuolla kirkon katolla, niin ei ollut mikään mukava näky. Ja sitten pikkusen häiritsi sekin, kun sitten tämä alumiiniristi, se ei näkynyt meille silloin vielä 30-40 vuotta sitten. Kotitalon ikkuna näkyi kirkon risti ja vallankin ukkosen pilvi täällä idäpuolella, niin se kultainen risti näkyy meille saakka. Vaan nyt ei näy enää tämä opetus. Sekin on sivuus, että se ei tätä kirkon tarkoitusta ihminen yhtään, se on ihan hyvä siinä. No siinä on sellaisia muutamia merkkipalveluja. Sitten viimeisenä kysymyksenä minä Paavo sinulta kysyn, että mitä tämä kirkko sinulle merkitsee? Se jotain vähän jo sanoitkin, mutta haluatko vielä kertoa tarkemmin? No, minä voin tiivistää tämän parin lauseeseen tähän. Tämä antaa mahdollisuutta hakea rauhaa ja turvallisuuden kokemusta elämään, kun tulee kirkkoon. Ja sitten toiseksi, niin
mikä tärkeintä, niin kirkko laittaa myös miettimään tulevaa elämää iäisyysnäkökulmasta. Nämä on mitä tärkeitä asioita. Aamen. Eikä minulla tapua. Sitten minä antaisin Elinalle puheenvuoroja. Sovittiin, että Elina muistelee ihan tälleen vapaamuotoisesti, että ole hyvä. Mehän muutettiin tänne saarelle silloin, kun minä olin 1 vuoden ikäinen ja isä tuli tänne papiksi. Ja ensimmäiset muistot, kun asuttiin tuolla saaren pappilassa, niin sieltä semmoinen muisto, mitä en ole itse muista, mutta mulla on kerrottu. Meitä oli hoitamassa vuorotellen siskokset Anne ja Jaana. Minä katsoin ikkunasta, keittiöikkunasta ja odotin, että milloin Jaana tulee linja-autolla. Eli se sieltä lapsen näkökulmasta katsottu tänne Kirkonmäelle päin. Siitä meni tie aikanaan, sitten se muuttui poluksi. Ja me oli sitten sanonut siinä Jaanaa odotellessa, että juoda pulloa liuna-autolla. Ja se oli äiti ja isän mielessä hauskan kuulosta, kun hehän puhuu tämmöistä vähän eteläisempää Etelä-Karjalan murretta. Niin me en tiedä hämmennyks me siitä, mutta me valitettavasti en osaa aikuisiellä en ole enää ollenkaan osannut puhua suoren murretta. Sitten sieltä samasta ikkunasta varmaan kattelin edelleen. Mun orpointijuhlathan oli tietenkin lapsen näkökulmasta aika merkittävä juttu. Se, että kun sitä samaa mäkeä alas tuolta majoitustoimistosta lähetettiin meille mummoja ja varmaan oli siellä kukkojakin seurassa, niin sitä sitten katsottiin, että kuinka monta mummoa sieltä nyt alas tulee, koska he toi meille sitten yleensä vielä nammuspusseja, eli saatiin karkkia. Niin se oli se lapsen näkökulma sitten se, että ja muutenkin se oli aina kauhean kiehtovaa, kun siellä vintti, jota me ei muuten kauheasti käytetty, niin sinnekin laitettiin majoituspaikkoja. Ja silloin parhaimpina aikoina niin oli se ullakko ihan täynnä ja muutkin paikat oli täynnä, muun muassa keittiö, jossa äiti siellä väsyksiin asti myös kotona palveli vieraita. Sitten lapsuudesta tietenkin onhan täällä tullut jumalanpalveluksissakin istuttua isää kuuntelemassa, mutta sitten tästä viulunsoitosta niin on lapsuuskokemuksia. Viulunsoitto oli mulla välillä pitkää aikaa. Viulu oli jossain palveluttavassa kotelussa, eli en koskenutkaan viuluun, mutta lapsena olen soittanut viulua ylhäältä ainakin kauneimmissa joululaulussa. Väiskin kanssa yhdessä soitettiin. Ja silloin jännitti ihan älyttömästi se lapsena se viulunsoitto. Ja kyllä se vieläkin jännittää, mutta niin pystyy jotenkin paremmin hallitsemaan sitä jännitystä. Sitten luulenpa, että aika harvalla on semmoista kokemusta tästä Saaren kirkosta, kuin mitä minulla on nuorena ripari isosena ollessani. Ehkä ne muut isoset saattaa vielä muistaa. Tultiin tuolta polkua pitkin ylös Rantamajalta ilta myöhällä. Täällä oli pimeätä ja sitten käytiin tuolla kirkon tornissa. Sinne ei valitettavasti enää taida päästä. Et siellä ollaan käyty aika hämärissä tunnelmissa. Ja sitten tänne jostain keksittiin, miten tuohon alttarille sai valaistuksen. Ja varmaan vähän salapäiten laitettiin noihin penkkien päihinkin kynttilöitä. Ja muuta valaistusta ei laitettu tänne kirkkoon. Anteeksi vaan Pynnösille, jotka varmaan sitten... anteeksi vaan Pynnösille, jotka silloin varmaan tästä ja sitten korjailivat, mutta ei saatu kirkkoa poltettua. Mutta se, mikä siitä jäi mieleen, kun se alttarilla oli pelkästään valaistus, miten tuo taivas hohti ihan mielettömän kirkkaana. Se oli niin kuin aivan valoinen se taivas.
jotenkin muistan tuon alttaritaulun aina semmosena, että ne, jotka pääsee tänne joskus iltahämärässä, niin kannattaa kokeilla laittaa pelkät alttarivalot päälle eikä mitään muuta. Ehkä niitä kynttilöitä ei tarvita siihen. No sitten maailma on vienyt pois täältä saarelta, niin sitten tulee käytyä täällä kirkossakin vähän harvemmin. Ja nyt viime vuosina on käynyt äitiä ja isää tuolla seurailemassa, kun he on laulanut kirkkokuorossa. Ja tuolla ylhäällä ollaan istuttu parvella. Ja minun vieressä vielä muutama vuosi sitten istui ihana herkkainen Oili Haakana seuraamassa miehensä Valtterin laulua. Oli ihana, kun hän oli siinä seurana minulla, kun kuvasin. Kiitos, kun olette tullut juhlaan ja kuuntelemaan näitä muistoja. Nyt annan puheenvuoron seuraavalle. Kiitos tosiaan Elinalle ihanista muistoista vähän erilaisesta näkökulmasta. Sitten minä annan puheenvuoron Valkeapään Terolle. Tervetuloa! Joo, ja silloin minulla on tosiaan näitä samoja kysymyksiä vähän kuin Paavolla, että kerran Tero meille niitä ihan sinun varhaisimpia kirkkomuistoja, mistä niin ne sinun muistot alkaa tähän kirkkoon liittyen? No, meidän isä ja äitihän oli aktiivisia seurakuntalaisia ja paljon, muistelin, että melkein joka sunnuntai me käytiin kirkossa ja me oltiin silloin violin tietysti reilusti alle kouluikäinen, ei ole varmaan ihan syntymästä asti täällä käynyt, mutta en muista, mutta ensimmäiset muistut ehkä joku 4-5-vuotias. Ja on semmosia mukavia muistoja, kun yleensä tultiin aina vähän myöhässä. Jo, tietysti ehkä sitten meillä Skoda-autoita usein työnnettiin käytiin lähtiessä. Ja sitten muutenkin ehkä isä oli vähän semmoinen, en tiedä, omalla tavallaan pohjemmin sitten. Aika optimista. Niin, tuli alkuviirissä tämä alkusoitto oli ja sitten lapsena minä ihmettelin, että miksi tuo pääovi, siitä ei tullut ikinä, vaan aina tuolta sivuovesta tultiin sisälle, joko tuonne suurin piirtein perälle tai sitten ylös, jos niin miesaikoina mentiin ylös. Ja sitten äiti vaina oli siinä mukava, että hänellä oli aina sitten käsilaukussa, siellä oli yniä, paperia, leikkikaluja. Eli oli viihdytettä meille lapsille. Ainakin minä olin ja Virva sisko. Me Jarmo sen verran en muista, onko hän sitten ollut, mutta kuitenkin, että ihan varhainen muistut on tosiaan sitä alle kouluikäisenä. Ja liittyy tuonne nurkkaan ja tuonne ylös. Ja se myöhästyminen valitettavasti jäi mieleen myös. Sitten tietysti myöhemmissä vaiheissa muistoja tuli semmoisia, muistan, oli pyhäkoulun kirkko semmoinen, että oli paljon lapsia, se oli kun jäi mieleen, että oli hirmu paljon lapsia ja jotenkin silloin tuntui, että ne oli kiva tulla lapsen porukassa sitten. En tiedä, oli... Täällä on joku niin kuin minä, joku on samasta. Niin, se oli sille semmoinen mieleenpainuva kokemus. Se oli kai pyhä, oliko se pyhäkoulun kirkko tai joku semmoinen, en muista, mutta se on jäänyt mieleen. Sitten tietysti myöhemmässä vaiheessa esimerkiksi rippikoulu ja silloin muistan, kun ehtoolliselle olisi päässyt ja silloin muuttui se käytäntö, että olisi päässyt ennen konfirmaatiota. Minä jotenkin pein sitä tärkeänä, että pitää päästä Saaren kirkossa ja siinä konfirmaatiossa minun ensimmäinen ehtoollisessa on täällä. Ja tietysti elämä meidän välillä muuallekin sitten myöhemmin, mutta kuitenkin tämmöisiä alkuperäiset muistot, ne on niin liittää, että tämä on se minun kirkko. Tämä on ollut aina se sydänkotikirkko. Kyllä. Joo. Ehdottomasti. Sitten tietysti
koulun jumalanpalvelusta oli merkittäviä, aina tultiin linja-autolla, oli paljon lapsia silloin ja tällaisia muistoja liittyy sitten paljon sen konfirmaation lisäksi. Ja sitten mikä merkittävin, niin ne orpokotijuhlat, meidän isä oli silloin hyvin aktiivinen siinä talkooporukassa, täällä aloitettiin millä rakennustalkoilla täällä. Se oli, jäi lapsena mieleen, että se just se ihan viimeistä myötä täällä orpokotijuhla aina niin se oli mahtava se virrenveisu sitten täällä, kun se kaikki ihan ulos asti. Ne on semmosia, kyllä jäi se virrenveisu mieleen. Et nyt ilahtuu, kun kirkko on näin täynnä ja tänään tuli niinku ihan lapsuuden orpokotijuhla jumalanpalvelus mieleen, kun on taas porukkaa ja toivottavasti jatkossakin on porukkaa tässä kirkossa. Semmoisia vaiheita ja sitten tietysti jossain vaiheessa oli 10 vuotta tuolla Kitteellä asuin ja silloin pois, että silloin ei niinkään, mutta nyt sitten kun muutettiin sieltä takaisin. Niin 2006 joo. Sen jälkeen nyt sitten on käyty täällä säännöllisiä epäsäännöllisesti. Minulla on toki semmoinen huono puoli, kun minulla on rauhat selässä, niin nämä kirkon penkit ei ole kyllä mitenkään mielipaikkoja. Ei ole tämä kirkko ainut kirkko, mutta tuollaisessa suorassa penkissä istuminen vähän hankalaa. Ja sitten toinen, mikä ei onnistu, niin alttarille polvistuminen ehtoollisen aikaa, että se on vähän tämmöinen harmillinen juttu. Mutta muuten niin kuin, tänne on aina mukava tulla. Tämä on se minun kotikirkko kieltämättä. Tietysti vaimon kotikirkko Huukuniemi on nyt sekin on tavallaan ollut tärkeä, mutta nyt näinä vuosina sitten. Nämä kaksi kirkkoa on niin Parekkalan kirkossa itse asiassa hävettää tunnustaa, mutta tänä kesänä kävin ensimmäisen kerran Parekkalan kirkossa jumalanpalvelussa. Joo. Mutta tervetuloa ilmoittaa vinkkyämästä. Joo. Se oli tämä piispa Parekkalassa, niin se viittautti minut siitä. Hävettävää, mutta näin on päässyt käymään. Joo. Tämä on sinun kotikirkko ja sillä tavalla merkittävä. Haluatko kertoa jotain lisää siitä, mitä tämä kirkko sinulle merkitsee? No niin, tähän liittyy tietysti tähän kirkkoon sellaisia muistoja, että esimerkiksi minun kummissa tämä Aaltosen Antti on hakannut näitä tiiliä, että meinaa itse tulla kotiin muistelemaan. Mutta hän oli sitten tämä Aaltosen tiilit tehdä. Että semmoinen yksityiskohta. Ja sitten toinen yksityiskohta on täällä alttarin taulussa on partasuun miehet, on minun isän isoisä ollut malli. Nämä partasuun miehet. Niin se aina lapsuudesta asti on ollut merkittävä tekijä. Että tavallaan se tuntuu silleen mukavalta, kun tietää, että on niin tämmöistä paikallisia väriä tässä tuollaisessa. Ja sitten tietysti liittyy omaan sukuun, niin se on niin semmoinen. Tänne on senkin puolen mukaan, mutta tämä tuntuu todella omalta kirjoista. Kiitos. Ja just tämän takia me pyysin teitä paikallisia saarelaisia tai saarelta lähtöisin olevia puhumaan tässä ja kertomaan niitä muistoja, koska ne tulee oikeasti sieltä sydämestä ja menee sydämelle asti. Oli tosi ihana kuulla teidän muistoja, sekä niitä sellaisia rakkaita muistoja, että myöskin niitä ehkä kipeitäkin muistoja. Niitäkin on tärkeää sanottaa ääneen. Ja varsinkin tuossa Teron muistelmassa tulee ehkä myös se semmoinen tietynlainen arkuus tai häpeä, mitä monella meistä saattaa liittyä kirkossa käyntiin, että just kun jos on vähän aika optimisti ja tulee takaralla, niin vähän moni saattaa nolostella sitä tai muuten. Niin minä ainakin itse haluan rohkaista sillä tavalla, että vaikka kirkko on pyhä paikka, niin kuitenkin minä ajattelen, että kirkko on myöskin niin kuin koti. Ja minä toivoisin, että
teistä voi myös tuntea olonsa sillä tavalla kodikkaaksi täällä. Et ei tarvitse harmitella sitä, että jos aika optimistina tulin alkuvirran aikana, pääasia, että tulit. Ja varmasti Jumala siitä iloitsee, että sinä tulit, koska hän on se, joka tähän paikkaan meitä kutsuu. Sitten minä pyysin tähän puhumaan myös sisko Matikaisen, joka oli pitkään Parikkalan seurakunnassa perhetyön ohjaajana, mutta lähtöisin kaksoissiskonsa kanssa täältä saarelta. Ja hän valitettavasti ei päässyt tänään paikalle, mutta hän lähetti omat muistelmansa ja minä luen ne nyt teille. Eli kuvitelkaa, että minä olen nyt sisko. Näin. Ja sisko kirjoittaa: mieleeni muistuu lapsuudesta hetket, kun matkasimme hevoskyydillä joulukirkkoon. Siinä välyjen alla, reen kyydissä, oli ihanan lämpöistä ja turvallista. Jouduimme heräämään varhain ja kirkossa sitten lapsen silmin saarna kesti kauan ja uni alkoi painaa silmäluomia. Joskus saatoimme käydä Emma-tätimme luona Vaaranmäellä kirkkokahvilla ja miten maistuvat herkut hän olikaan loihtinut pöytään. Muistelen myös, miten mukavaa oli kokeilla urkuharmonin soittoa kahvittelureissulla. Äitimme kuului kirkkokuoroon ja vanhemmat siskomme myös. Niinpä kaksoissiskoni Sirpan kanssa mekin saimme käydä lauluharrastuksessa ja saimmekin esittää lauluja yhdessä siskoni kanssa. Saimme jossain vaiheessa osallistua myös kuljetinkeruuseen. Edellä mainittujen lisäksi myöhemmällä iällä olen käynyt rippikoulun Saaren kirkolla. Polimme pyörällä rippikoulutunneille. Ennen konfirmaatiota meitä kuulusteltiin ja 10 käskyä piti osata. Kävimme myös orpokotijuhlilla ja työssäni seurakunnan lastenohjaajana olimme rakentamassa yhdessä ahkerien talkoolaisten kanssa lasten telttaa, jonka pystytyksestä ja tuolien siirtämisestä vastasivat meitä vahvemmat talkoolaiset. Saimmekin sitten sisustaa lasten teltan aiheeseen liittyen. Kävimme myös kappelilla pitämässä lasten kirkkohetkeä ja sain olla kirkossa siunaamassa kouluun lähtevät. Kaksoissiskoni on avustanut näitä muisteluita pohdiskellessamme. Saaren kirkko alttaritauluineen on esteettisesti kaunis näkö. Punatiilinen rakennus soituu ihanasti Suomen kauniiseen luontoon, ja ne ihanat tunnejäljet niin lapsuudesta, nuoruudesta kuin työuranikin aikana ovat jättäneet lämpöisen muistijäljen. Aikuisena oli mukava käydä myös eri konsertteja kuulemassa kirkossa, jossa on hyvä akustiikka. Mitä lämpöisimmät onnittelut rakkaalle kirkollemme, ystävällisin terveisin sisko Matikainen. Ja luen meille vielä onnittelukortin. Tosiaan täällä on eri muistelmissa ja puheenvuoroissa vilahdellut nämä orpokotijuhlat, jotka seurakunta järjestää aina yhteistyössä Palikanniemi-säätiön kanssa. Ja tosiaan pitkää yhteistyötä muistellen niin Teuvo V. Riikonen, eli nykyinen Palikanniemi-säätiön toiminnanjohtaja, on lähettänyt kortin. Saaren kirkko 90 vuotta, kiittäen hyvästä yhteistyöstä vuosikymmenten aikana, sydämelliset onnittelut ja Jumalan siunausta. Ja nyt seuraavaksi, tai oikeastaan melkein tässä lopuksi, niin laulamme virren 197 ja sen virren jälkeen kirkkokuoro saattelee meidät matkaa vielä Herran siunauksella. Ja pidemmittä puheita tämän virren ja sen lauletun Herran siunauksen myötä, niin kiitän teitä kaikkia tästä juhlasta. Se, että sinä olit tänään täällä paikan päällä tai siellä YouTuben äärellä, niin sinä olit tekemässä tästä juhlan ja olet sydämellisesti tervetullut aina Saaren kirkkoon. Mutta nyt siis virsi 197 ja sen jälkeen kuoro laulaa meille Herran siunauksen.